koira kalastaa. Siinäpä tuli musta kultaan sairaan 5 sentin. Eräällisin testivoitti ja ensimmäinen ahven. Ei mitenkään iso, mutta tuossa nypytellään vai liian. Heti otti. Pääs irti. Ei ollut kovin iso. Nyt. Kahtokke, ai. Ihan hyvän kokoinen möllykkä. Vai että se on tämä. Eipä se suotta tämä vie ole eräälläin testivoitteja. Tämä on toimiva peli. Ei muuta kuin reikkää ja uutta putkea. Ja heti kiinni. Ei tarvinnut kaava ottaa. Kahtokke. Ihan hyvä möllykkä tää tulli. Hyvin tarttuu tulla. Ei tarvi tässä olla edes alakoukkua 3 haaraa. Siinä otti tuossa hoppeessa. Nyt on hoppee tuommoinen 5 sentin sairaan. Uudestaan vaan.